joskus jostain syystä ei vaaro kiinni jää, niin totta kai Ismo Laitala ja Seppo. Aha. Joo. Kun järjestää vaikka tapaus olisi perseestä, me ollaan supersankareita. Mitä helkkaria? Ismo ja Seppo. Häh? Ismo ja Seppo. No mitähän se mahtaa tarkoittaa? Annetaan Aarolle turvaa. Ootko sä nyt hyvä mies? Se on ihan lopullisesti. Seppo ei. Aaro, se on vaarallinen mies. Ismo ja Seppo. Voisit sä lopettaa? Ismo ja Seppo. No meidän täytyy soittaa poliisille. Ismo Laitala. Ei. Poliisin apua kaipaa. Et voi olla tosissas. Kyllähän mä pärjään. No niin varmaan. Ismo ja Seppo. No kyllä tämä tuli nyt jo selväksi. Ismo ja Seppo. Ismo lopet! Homot. Ismo ja Seppo.